sitten mutta tipahtaa ja nyt ei kyllä rata riitä enää näille herroille. Saarainen parvia. Ja näissä aveilla tulee iso luja. Kaurs, Inka, tai Jalena Savela. Yrittämään, mutta ei. Yrittää liikaa ja sitten kaataa. Ja kakkosanahtinen. Sitten peränpitäjänä tällä hetkellä 103 Julia Autio. Ja sitten. Sitten 5-6, kun tekee kevätkilpailua. Siinä menee nyt sitten Kallio. Neljäntenä, viidentenä tulee Hillilä.